Morjesta vaan kaikille, tervetuloa World of Arkin pariin. Hyvin menee, saatana. Mutta joo, eli Arkin pariin päästiin näitä. Nyt mä päättelin tehdä sillä, että nyt aletaan tehdä muuttokuormaa sinne, että katsotaan mitä tapahtuu, jos se vitun giganoto siellä pyörii näin, niin sille, jos se tulee raiskaan meidät, niin se tulee raiskaan meidät sitten. Mutta ennen kuin tehdään yhtään mitään semmoista, niin täällä on hirveät kasat mulla. Missäs päin ne nyt olikaan? No itse asiassa täällä. Noitten mukana tuolla on hirveet kasat charcoalia. Niin. Charcoalia pystyy tekemään Mortalan Peslestä, kun pistää Spark Powderia ja kaikkea muuta kivaa semmoista. Mitä vittua mä puhun? En mä tiedä. Mutta siis tehdään Gunpowder ihan saatanasti nyt täällä. Se tarvii Spark Powderia, Charcoalia ja Spark Powderia saadaan Flintti ja Stone pistetään yhteen. Niin tehdään sitä muutama satanen nyt tässä vaiheessa, että aletaan sitä tekemään näin ja sitten tehdään muuten muuttokuormaa tonne sivun päin. Elikkä mulla on täällä itekään, mistä mä puhun nyt. Täällä on hirveet kasat kyllä jossain paljon. Stonea. Nämä kivet tuolta pois. Eli se on niinku kaksi per yksi flintti. Eikö siis kaksi flinttiä. Eli pitäis saada, mä pistän näihin kolmeeseen, niin se on sitten sillain niinku näin. YK. Okei, eli tarvittais ehkä vielä 100. Kun 12 mahtuu, niin nyt ois niinku hetkinen. Osaan laskea .com. Elikkä niitä tarvis 6. Sieltä 4 mahtuu ja sitten pitää laittaa tota loput. Noin, sitten ihan helvetisti tätä flint. Tiiä, onneks se maksaa paljon aika mahtuu niin saamaristi sit. On sitä muutama tuhat kappale. Elikkä 2, 4, 6, 8, joo. 800 flinttiä, 400 kiveä per yksi tämmönen mahtuu maksimissaan. Silvä. Tehdään flintistä juuri hirveet kasat niitä Spark Powderia, niin sitten voidaan täältä heittää tätä Gunpowderia sitten eteenpäin. No, mä en tiedä itsekään mistä mä puhun, mutta en tiedä mitä tarkoittaa. Tehdään pirusti vaan Gunpowderia täällä näin ja lähdetään sitten tuolle ison pahan suuren suuhun tuonne eteenpäin. Joo, elikkä nytten kun mä puhuin siinä, että tehdään täällä näin se alkurakennukset, niin periaatteessa mun tarvii ainoastaan, jos mä saan semmosen talon rakennettua sinne, alkutalon, niin se oikeastaan riittää mulle. Elikkä me tarvitaan foundationeita ja stonewalleja, doorframe 1, reinforced wooden door ainakin 1, windowframeja ehkä jos halutaan, ja jossain vaiheessa sitten nää gatewayt. Mutta ei oikeastaan ihan vielä mene siihen. Katsotaan perkele, Fireplace pitää tehdä hieno talo sitten. Helvetisti kiveä menee siihenkin. No anyways, eli tehdään sillä, että tehdään nyt tehdään meidän niin kuin NS-asumistalo. Sitten tehdään semmonen niin kuin factory-talo vähän sivumpaan. Mulla on siihen pieni suunnitelma, eli me tarvitaan aika paljon foundationeita. Tarvii stone wood thatchia. Tarvii kaikki sitä Stonewood Thatchia, joo, hyvä. Me saadaan täältä. Mulla on kive täällä. Toivottavasti mulla on puuta tarpeeksi. Puutahan mulla on kyllä muutama. Ja mä huomasin juuri, että meidän nää kasvillisuudet alkoi jo kukkimaan, eli sieltä tulee longgrassia ja muuta, niin voitais niitäkin tehdä vielä sitten täällä. Harmi kun noita ei pysty irrottamaan. Ois pitänyt rakentaa ne tuohon helkotin raftin päälle. Se olisi ollut hienoa, se olisi siihen päälle, että ne olisi vielä koot mukanaan sen sinne. Mutta olin liian tyhmä ja rakensin sen tohon noin sitten. No, sillä ei voi mitään.
Hätsiä tuolta vähän. Siinä ainakin tarpeeksi hätsiä. Puuta jonkin verran. Se on aika hidas nytten, mutta ei sille voi mitään. Sitä lowest. Se vähän lyllertää meidän viereen ainakin tässä. Tuus nyt sieltä. Koska sillä, että mä ajattelin, että mä teen semmosen justiin talon itselleni tohon noin, että mä siellä NS asustan ja sitten viereen rakennan ton niinkun rakennus kautta factory, jossa mä sitten rakennan itten noin kaikki, kaiken maailman niinkun kaikki nää forget ynnä muut semmoset näin, niin mulla on pieni muut, pieni suunnitelma sitten tähän liikkoon. Noin, ja sitten buuria ja... Noniin, elikkä... Mitenköhän mä, kuka iso mä tekisin omasta talostani ekana? Mä en tarvi kauhean isoa. Mutta... No, tehdään näitä nyt ainakin, vois varmaan sanoa, että... Varmaan 12 nyt ainakin ekana, niin sitten saa ainakin tiedän, että... Pystyy muuallekin tekemään niitä. Se oikeastaan ceilingiäkin kannattaa tehdä, elikkä ne on... Foundationhan tarvii ton tasaisen, mihin se nyt pistetään, tasaisen maan. Niin niitä täytyy tehdä myöskin. Sitten onks mulla puu kivet päät vähissä jo nyt vai? Elikkä mulla on noita jo 7, 8, 12. Hei, onks mä liikin kauan? No, elikkä ceilingejä tehdään muutamia. Siinä on 4, 6. Tehdään 6 niitä. Sitten tarvitaan varmuudeksi ottaa stone pillareita. Ne on onneksi halpoja. Tehdään niitä vaikka 6, mitä tää sanoo. Sitten vois heittää täältä nää tonne, tänne. Turvaa, että ne vielä hirveästi painaa. Doorframe. Yksi kappale ainakin niitä. Me tehdään itse asiassa 2 niitä. Uuden Rainsport 6 dooria, päästään sisälle. Sitten Stonefence Foundationit olisi myöskin hyviä, että saatais tehtyä niin noita aitoja. Otetaan hetki sitä. Kun mietitään Stonewallit itse asiassa voisi nyt... Puuta tarvitaan, mutta se on mulla täällä aika paljon sitä puutakin. 10 Stonewall. Stonewalleja alkaa sitten menee loppuvaiheeseen saatanasti kirjaimellisesti. Kun periaatteessa yhteen Stonefence Foundation, niin kannattaisi laittaa ainakin 3. Ehkä 2 on riittävä, mutta 3 niinku kerrosta. Että pystyy esimerkiksi T-rexit pitämään aisoissa, ettei ne tuu kyläileen sun kotios sitten sen ajan myötä. Tehdään niitä nyt muutama useampi. Pätsi alkaa olen lopussa. Tää sitä lisää. Puuta. Kiveksiä jos pystyy. No, tehdään noita lisää. Noitahan mulla on noita Stonefenceja mä tein silloin tohon kauemmaksi. Tai aikoja sitten, anteeksi. Hatchframeja en tarvitse. Staircaseja en nyt tarvitse. Elikkä spämmätään vaan näitä helkutin... Niin kuin talon rakennustavaroita. Dinosaurgeitti. No semmosen voisi itse asiassa tehdä yhden jo tässä vaiheessa, kun pystytään. Foundation, että mulla on 12. 3, 6, 9. Niitä itse asiassa voisi kyllä enemmän ottaa. Ei se tarvitse. Puu alkaa olla vähän vähissä. No, pystytään hyvin liikkuu, kun ollaan tän kuulissa. Mennään ihan tähän viereen. Ei pysty liikkuu näissä. Puuta mukaan.
unohdin, että se vei näin paljon puuta. Sitä siis oikeesti siitä on hieman aikaa, kun mä rakensin siinä omassa niinku mapissa silloin, mitä mä oon pelannut, niin jos totta puhutaan, niin sitä on hyvin paljon aikaa, kun mä rakensin siellä niinku tota varsinkin kivirakennuksia. Kun mä siellä oikeastaan tällä hetkellä pyörin ihan muualla, että mulla on liikkuva talo siellä tällä hetkellä sillä, missä mä nyt vähän enemmän pyörin. Ja nyt ei puhuta niinku raftitalosta, vaan yhdestä toisenlaisesta. Nyt ei mennä siihen sitten. Nähtävästi kyllä mä teen sen tässäkin sillä. Mutta ei mennä siihen vielä. Nyt mennään tähän, että me ruvetaan tässä nyt rakentelemaan näitä. Vedän noin. Tänne. Noin. Otin mä pätsiä sieltä lisää. Otin mä jonkin verran. Eli kiveetä. Joo, eli noihin voisi tehdä noin itse katon myöhemmin. Että tehdään nyt ensimmäisenä juurikin nää, mitä puhuin, niin nää foundationit ja muut. Tehdään ne ekana. Tää hirveä kasa niitä vaan. Stone wallit sitten. Tarvii. Kiveä menee aivan järkyttävät määrät. Tässä on tilanne, jos tämmöstä hirveästi rupeaa rakentamaan, niin tää olisi hyvä, tää crafting speedi hyvä, mutta mä en oo ikinä laittanut siihen yhtään pojoja. Tässä on ihan hyvä, että pistää hirveät kasat rakentamaan vaan ja mikäs tässä puhua paskaa ja rakentaa sitten vaan asioita. No foundationitakin voisi tehdä kyllä vähänkin tässä vaiheessa jo. Elikkä puu siis varmaan loppuu. Joo, puuhan se 10 lisää. Okei, sitten, no rakentuu aika hitaasti, elikkä täällä on 15 foundationia. Sittenpäs noin kaikki tavarat sinne nyt samanteen. Eli siellä on 18 foundationia, 12 ceilingiä, 30 wallia, 6 pilaria. Noita tulee näitä fence foundationit, eli siellä mulla on tuolla piilossa niitä sitten vielä siihen. Niin. Noita tulee ton verran. Mm. Stone railingia en tarvitse nytten. Stone roofit kyllä sitten myöhemmin, kuten puhuin, niin ne voi tehdä myöhemmin. Window frameja voisi tehdä myös, että saadaan. Pistetään niitä ennemmin tuohon. Ei tarvi tilalle pistää, että koska se maksaa sillä, että jos sä nyt vaikka rakennat esimerkiksi 6 kappaletta noita, niin noita 6. Että jos sä esimerkiksi rakennat ton stonewallin, pistät paikalle ja päätät myöhemmin sitä, että hetki, niin mä pistän mieluummin stone, ton window frame sen tilalle, niin se maksaa. Pystyt rakentamaan suoraan sen päälle sen, mutta sä saat tästä niinku aikaisemmasta stonewallista vaan puolet tavaroista takaisin, kun sä hajotat sen. Että näähän on sinänsä aika kalliita rakentaa, niin kannattaa tehdä mieluummin, että pistää suoraan ton window framein sinne, kun haluaa muuttaa jotain semmoisia. Stone staircasethän tuli vähän aikaa sitten vasta. Niin mullakaan ei kauheasti niistä mitään tietoa. Okei, mitäs sitten? Paljon mulla nyt täällä on näitä kamoja? Noin. 30 stone vaali plus 6. Hetkinen. Eiks mulla mukaan enempää niitä? Ei. No hittolainen, niitä tehdään sitten lisää. Ja kun mä oikeastaan menen hakkaan puuta lisää, nähtävästi. Puut loppuu kesken. Dinosaurkeitti on, joo. Hyvä. Tehdään noin loppuun näin ja katsotaan mitä jää. No ei paljon yhtään mitään, vois sanoa. Joo. Kiveä vähän vielä. Voitais ottaa.
ottaa tuolta, niin saadaan noin tehtyä loppuun. Näitähän pystyis käyttämään sitten. Pystyy käyttämään sitten noita muita kiviä sitten loppu, kun täältä, täällä pakko tehdä pari kiakkaa ainakin täällä näin. Pyörittää. Saadaan siirrettyä kaikki noin tavarat sinne sitten. No mä en kaikkia siirretä sitä. Esimerkiksi tää kanalauma saa jäädä tänne näin. Tuli jossain välissä aina tulla poikkeen täällä. Poikkeen täällä, että... Ne ei kuole nälkää. Foundation 27, no sitten on ainakin tarpeeksi. Tai itse asiassa, stoppaa. Tuolta, noin, tehdään niitä. Joo, hyvä, 10 tosta ja sitten loput noit. Ja ihminen tommonen. Yes. Joo. Mun piti jotain tehdä nyt tässä vaiheessa vielä sillai off-kamerana tän jälkeen. En nyt muista mitä. No, kattoo sitä kohta. Puttiklöri. Puttiklöri. Tommosta ei kyllä halua perseeseen lämmöseen, se on selvä. Evoluutio on aika ihmeellinen ollut, jos tämmösiä on oikeesti ollut, että... Tiedän, mikä niitä on riivannut noita. En tiedä, mikä on riivannut sitten noita helvetin... ...geenejä, että tommosia on keksinyt. Pistetään kivet tonne. Onks nää... Ei oo vielä pistetty päälle. Mun piti nää pistää päälle, kun täällä on metallia, niin pistetään... Pistetään ne palamaan siihen. Fätsit voi laittaa pois. Joo, no niin, elikkä nää kasvaa täällä. No täältä saadaan sitten rokkarossiiviäkin sitten vielä. Katsotaanpas nyt, miten tää on. Nää on mennyt, nää on... Joo, ne on mennyt jo nytten. Elikkä se oli yksi ja yksi, kyllä. Yksi yhteen menee nää. Elikkä 6 kappaletta. Spark powder muutenkin on käyttökelpoista, että sitä ei pelkästään noihin... Gunpowderin käytettävissä. Mulla on täällä hirveet kasat sitä gunpowderia, niin... Sitä menee muutama sata siihen. Katsotaan, onks mulla täällä. Täällähän oli jonkin verran sitä. Täällä oli näitä foundationeita ja näitä sen verran sitten. Niin se pystyis mä liikkuu. No koska teinhän mä pysty. Nyt pystyy. No niin, hyvä. Eli viedään nää tonne. Tää noin foundationit viedään ne kaikki tänne omalle paikallensa. Ei kun ne oli wooden. No joo. Ei no, viedään ne, tehdään niistä jotain sitten. Kyllä niistä jotain keksi. Noi piti viedä. Mistä tonne? Täällä on hirveä kasa näitä charcoaleja. En mä tätä tarvitse tässä. Voisi tehdä sillä, että mä otan ainakin yhden ankylön mukaan ja sitten Sonicin, not Sonicki, anteeksi. Ja sitten pitäisiköhän ottaa kaikki raptorit mukaan. Ihan vaan siitä syystä, että jos sieltä kumminkin tulee joku patreippaa ja meidät. Niin meillä olisi heti alkuun ja joku puolustuskeino siinä, ettei vaan juosta karkuun. Ja yritetään crossbowilla ampua jotain 100 levelistä jotain. Something. Something is coming. I do not know why. What is coming, but it's coming. But anyhow. Pistään nää tänne tulemaan. Mä en cementing pasteä enää rupee perkele tekee niinku tästä suoraan.
Aivan hirveetä tehdä sitä. Kun se maksaa sen 4 keratiinia ja 8 kiviä. Niin se on aika... Kato, menikö tasaisesti? Ei ihan. Vähän jäi. Ja sitten täältä otan tietty kaikki mukaan. Kaikki otetaan täältä mukaan tältä Smithistä. En tiedä, mä en ota meidän diploon mukana tai durria mukana, ainakaan ensimmäisenä. Nää kanat jää tänne. Pullenahit ja nää, ne vois itseasiassa ottaa mukaan. Meinaan... Paskaahan me sitä tarvitaan itse. No, itse asiassa paskan alle saa jäädä tänne. Kattokaas, kun me saadaan kyllä sitten loppupeleissä siinä ihan varmasti tulla hirveä kasa elukoita siellä, niin saadaan näitä no, paskaa tulee joka paikasta kuutin täydeltä, niin me ei tarvita pullenaheja sinne. Ja snippetisnippikin voisi mennä. Kun mä rakennan sinne ainakin sen niinku, juurikin saman, no se mä en nyt saman tyylisen, mutta rakennan sinne niinku ton. Jonkin sortin greenhousein. Tässä kestää jonkin aikaa. Ei, mulla muuten saattoi olla täällä vähän sen sitä. Olihan se jonkin verran siellä. Se taitaa olla jopa tarpeeksi. Pitää olla... No niin, yksi jäi ylitte. Ai. Elikkä tehdään kaikki ne. Siihen tulee 1800 gunpowderia, kyllä siitä saa jotain aikaiseksi. Mutta mä pistän poikki nyt vähäksi aikaa taas tästä, niin mä aloittelen tän meidän muuttosuunnitelman nyt käynnistymisen puolelle. Tai mitä paskaa mä puhun, en mä tiedä, mutta katsellaan sitten joskus toista, se on nyt moro.